Jokaisella se on täällä sisimmässä. Se on semmoinen eläimellinen vaisto, joka ei meistä lähde pois. Se vaan, että kuin pinnalla se on, kuin esillä se on. Tarkoitatko seksuaalisuutta? Niin. Se on meillä taas sitten, se on jokaisen omasta persoonasta kiinni. Että kuin se on esillä tai kuin on piilossa. Vaan se, että kuin sitä pidetään semmoisena lapsenomaisena, että siitä ei ole niinku kasvettu, sille asialle ei ole päästy ulos siitä. Eli se on aina semmoista pientä, salaista, lapsenomaista kihertelyä asiasta, kaartelua, piilossa pitämistä. Oliko sinusta silloin alkuvaiheessa niin vaikea esiintyä tuollaisissa kuvissa? Vai oliko se sulle ihan luonnollista? Ei, koska mulla painottui se siihen, että mä pääsin kuviin. Eli mä en katsonut sitä alastomuutta siinä ollenkaan. Eikä se, kun mä menin siihen kameran eteen ensimmäistä kertaa ja kuvaaja sanoi, että levätäpä siinä. No mä leväytin, koska siis mulle se ei ollut alastomuutta. Vaan se oli mulla se, että mä pääsin kuviin. Miten sä asut kotona? Joo. Edelleen. Mä asuin silloin kotona. Et miten sun vanhemmat suhtautu siihen? No, siinä oli justiin sillä, että isä ja äiti oli eronnut. Ja äidille mä sanoin, kun mä menin ensimmäiseen kuvaukseen, että tää on sukkahousumainos. No sitten äiti, kun mä tulin sieltä, niin sanoin, että no, onko sulla mitään kuvia näyttää hälle? No, oltiin kuvaajan kanssa otettu sitten semmosia kuvia, jossa oli vaatteet päällä ja mä näytin niitä ja äiti sitten myöhemmin sanoi, että kyllä hän heti arvasi, että nämä on miestenlehtiä. Ja sitten kun mä lähdin toisen kerran sille kuvauskeikalle, niin se kysyikin, että tuleeko nämä miestenlehtiin. Tuntuuko susta missään vaiheessa pahalta tai vaikealta olla alaston kuvissa? Vaikealta tuntui silloin, kun mä siirryin yksityiskuvista parikuviin. Koska mulle rakastelu on aina ollut sellaista kahden ihmisen tunnehuippu, joka ei ole pelkkä tekninen suoritus. Ja nyt kun mä joudunkin tekemään sen pelkkänä teknisenä suorituksena, niin se oli vaikea opetella. Eli siinä mä jouduin pyyhkimään mun sisäiset tuntoni ja siirtymään ulkoiseen. Et siinä oli vaikea. Minkälaisia tunteita sulle tuli? Osaatko kuvata niitä? Nöyryyttäviä tai... Se oli oikeastaan osa itsensä voittamista sekin. Mä huomasin, että koska mä näin, että elämässä tulee tilanteita, jolloin sä joudut kovettamaan itsesi. Ja mä olin siihen asti elänyt hyvin luottavaista elämää, eli hyvin tunnepitoista. Ja nyt kun mä löysin tämän, että mä pystyn saamaan itsestäni myös tämmöisen puolen, niin se oli osa turvaa, koska mä huomasin, että mä tulen tarvitsemaan tällaista. Mä pystyn käyttämään sitä suojaamaan itseni. Miten alastomuus voi suojata sinua? Alastomuus? Niin. Siis mä tarkoitan sillä sitä, että mä pystyn, että se suojaa mua, että mä pystyn poistamaan mun sisäisen tuntoni siitä alaston kuvista. Mä tarkoitan sillä sitä. Onnistuiko se vai rakoiliko se ulkokuori? Pystyitkö pitämään sisimpäsi pois niistä kuvista, niistä parikuvista, joissa et tuntenut olevasi luonteva? Mä oon siinä onnitellut itteni, että mä oon hyvä näyttelijä. Mä huomasin sen siinä ja siitäkin lähti oikeastaan sitten osaltaan mun uran alku. Tai se, että mä rupesin tietää, että mihin päin mä lähden. Pitävätkö miehet alaston mallia aina automaattisesti prostituoituna? Sen takia justiin mä oon huomannut, että mä en ole pystynyt olemaan parisuhteessa, koska
miehet ajattelee, että mä lähden vain sänkyyn. Eli että mä olen hirveä sänkypeto, että mulla ei ole siis niin sanottua yläpäätä ollenkaan, että mulla toimii vain alapää. Ja sen osoittaakseni niin itselleni kuin miehille mä olen poistanut mun ympäriltä miessuhteita. Ja jättänyt ne pelkästään tämmöiseksi henkiseksi, eli pyrin hakemaan miehestä ensin kaivamaan sitä sisältöä ja pääsemään sen, että mies ei katso mua pelkästään kuorena, vaan että se näkee mun sisällä. Oletko sä onnistunut siinä? Mä en tiedä, onko mä onnistunut, koska jos mä jonkun kanssa olen puhunut tästä, niin sanon, että hän pelkää mua, koska on jotain. Kumpaa päätä ne pelkää? Mä uskon, että alapää on haaste, mutta yläpäätä ehkä pelkää. En mä tiedä. Oletko pystynyt vakuuttamaan, että sulla on yläpää myös? Mä en tiedä, toivottavasti. Onko sulla ollut suurta rakkautta? On ollut. Minkälainen? Mä tapasin juuri tuolloin, kun 19-vuotiaana kun aloitin kuvauksia, niin tapasin erään miehen. Hän tiesi näistä, että mä siis heti suoraan kerroin, koska mulle on aina ollut semmoinen mielikuva, että peitellyt asiat tulee tuplasti päälle, jos et sä niitä heti kerro. Eli mä olin ottanut jo sen riskin, että mä kerron, että mä olen alastonmalli, ottanut sen riskin, että mies ajattelee ensimmäisenä, kun mä sen sanon, niin ensimmäisenä ajattelee mun alapäätä. Mutta tässä kohdassa sitten niin oltiin 4 vuotta yhdessä, vuosi naimisissa, erottiin näiden mun kuvausten takia. Tai osaltaan kuvausten takia. Siis mihin se kaatui? Se kaatui ihmisten kateuteen, ennakkoluuloon, siihen, että toinen osapuoli eli ihmisten rakentamalla elämällä, joka ei kulut meidän elämään. No se oli tätä. Hän ei kestänyt sitä. Niin, eli hän sanoi, että vaikka hän tietää, miten asian oikea laita on, niin se painostus ulkopuolisilta peittää jo, himmentää jo hänenkin ajatusmaailmansa. Joten hän oli kauhean ristiriitaisessa tunteessa. Ja sitten kun vielä oli komea mies ja muutakin, niin sehän, jota nyt jälkeenpäin ollaan ajateltu, me ollaan juteltu ja ajateltu tätä, niin huomattiin, että nämä puheet, mitkä tuli näiltä naisilta, niin he ovat nyt kilvan kalvan koetteleet sitten, kun hän on nyt vapaana ollut, niin päästä suhteeseen hänen kanssaan. Mitä sä tarkoitit kateudella? Että teidän avioliitto kaatui kateuteen? Kateus ehkä lähti naisista, naisten puolelta. Mä en ole saanut miesten puolelta kyllä sitä huomannut. Naisten puolelta siinä, että koska mä olin miesten lehdissä, no mä en tiedä, mun pitää kysyä teiltä sitten että mitä tuo teille mieleen, minkälaisen kuvan te saatte musta. On hirveän paljon naisia, jotka eivät ole koskaan lukeneet miesten lehtiä. Minä olen yksi esimerkki, mä näen niitä vahingossa aina kaupassa, mä näin kioskin ikkunassa. Joo, nyt ei tarkoita siitä, että ei ole nähnyt, vaan että kuulee. Meilläkin siis pienessä paikkakunnassa niin porukka kuuli ja tiesi, että ai toi on ollut niissä, vaikka ei ole nähnytkään. Että ai, että toi on se.